no, mä jatkan etsimistä. Vittu! White Star Oy Ville. Kyllä meillä mainosteppaus löytyy. Voidaan suunnitella ihan mitä vaan brändiin liittyvää. 7 autoa. Eihän tää jumalauta voi nyt hajota. Minkälainen deadline tässä hommassa sit olisi? 2 viikkoa. Ja millä onnistuu? Joo, kyllä uskon, että onnistuu. Vittu! Hyvä. Kiitti. Moi. On ollut kirppää. Tässä on uutta tiousta valmistelen. Tästä tuli vähän lisää tilaa. Kerro. Iso tilaus, mutta tämmönen firma kuin Tatenestari LVI hommia. 7 autoa täysin yliteipattuna mainosteippaus. LVI-firma pitää saada räväkkyyttä. Onko siellä valmiit grafiikat? Ei, mä suunnittelen. Ylkeen mä upotan ne grafiikkaan. Taakse voitais ottaa irti leikattuna. Ne on helpompi asemoida sitten. 2 viikkoa pitäisi olla kaikki valmiit. Paljon! Kyllä se onnistuu. 2 viikkoa ihan riittävästi. Pistää homma toimii. Tule. Tän auton ilme ei todellakaan syntynyt sattumalta. Mä etsin siihen alusta asti näkyvyyttä ja selkeä idea. Punainen vasemmalla edustaa lämmintä, sininen oikealla edustaa kylmä. Eli 2 maailmaa, ihan niin kuin tässä työssä muutenkin. Terävät linjat, vahvat kontrastit ja vähän sporttinen luukki, niin tästä tuli enemmän kuin auto. Tästä tuli liikkuva kääntökortti, joka tekee duunia joka ikinen päivä. Ville, meillä on ongelma. Minkälainen ongelma? Iso ongelma. Mikä siinä on? No vittu hajos. Siis just nyt. Just nyt tää antoi hälytyksen koko ajan siitä, että tulostin päättyy sensori on riittävä. Eihän tää jumalauta voi nyt hajota. No mitä mä selitän sille asiakkaalle? Älä sano sille yhtään. Pakkohan nyt jotain sanoa. Älä sano sille yhtään mitään. Anna 2 tuntia aikaa, mä puran ja tutkia. Joo, huomas. Hoida homma. Hoidan. Morjesta, Ville White Star Oylta terve. Olisi 7 autoa, grafiikkateippejä vailla. Ihan tosi kiire aikataulu. Se on Ville White Star, morjesta. Meillä on 2 viikon deadline, eli me pitää saada saman tien se. No ei mitään, mä katon seuraavaa. Yes. Tuomas, mikä tilanne? Mä löysin vielä. Sulake on palannut. Jos mä löydän nyt huoltomesta vaihtavassa sulake, Okei. mä löydän kaikki läjään ja me pystytään tulostamaan jo tänään. Ei löydy varaosia Suomessa. Tästä saa niinku mitään aikaisemmin. No, Ville White Star, morjesta. Tässä on samaan tien, minkälainen homma teillä on, onnistuuko? Okei, no, mä jatkan etsimistä. Vittu! Ville White Star Oylta, morjesta. Tää on meillä olisi tämmönen tilanne, että pitää saada samaan tien 6-7 autoa grafiikkateipit. Ai onnistuu! Helvetin hyvä! Hei, mä laitan sulle saman tien sähköpostiin tulee matskut. Päästään siitä jatkaa. Jes, kiitti, moi! Vittu, yes! Yes. Tiipeä! Vittu hieno homma. Kiitti. Omas! Näin nämä asiat hoidetaan. Ei muuta kuin kiinni vaan. Ville! No, minä mestari. Punainen. Vasemmalla. Sininen. Oikealla. Ei vittu! The world I love, the trains are hard to beat. Mun mielestä tää onnistui tosi hyvin. Eli vasemmalla puolella on punainen, oikealla puolella sininen. Loppujen lopuksi tää teippaaminen on tosi easy homma. Onko se ollut helppo homma, Sergei? Joo, on. No, miten menee?
Eikö se olisi pitänyt 10 minuutissa olla valmis? Hiljaa hyvää tulee, vittu. Kyllä se on jo kiinni. Rakkaudella tehdään näitä hommia. Just like that, and I'm back crying. Morjesta. Niin, morjesta. No niin, tulit alkoon. Kyllä. Jes, lähdetään siitä. Oot kyllä magia. Kyllä se oli niinku niistä luonnoksistakin ylitti odotukset siinä. Mikä meidän kanssa työskentelyssä yllätti eniten? Huikea nopeus, ammattimainen ote, vai se, että me ei saman tien kadottu, kun ennakkomaksu oli tullut tiliin? Lähinnä se ennakkomaksu. No niin. Se oli. Monta sekuntia ihmistä menee, kun se näkee tämän auton, että näille äijille voi luottaa nämä duunit. No samalla se Tänne vaan omasta mielestä yritykselle kohtuullisen halpa tapa mainostaa kohdennettua mainontaa, koska nämä autot liikkuu just siellä alueella, missä on joku. Just näin. Kyllä uskallan suositella ja vauhdilla saatiin tämä asia niin järjestettyä siinä, kun meillä on vika-auto valmiin. Kyllä. You got me flipping like a flag on a pole. So come on, baby, let the good time roll.